Moi, mä oon Jorma ja tänään mennään varastaan halventaaliita hevosia. Joo, mun ääni vähän vaihtelee tässä. On vähän kurkkukippo. Siis mä varastan semmonen heppo, joka nimi on toi, tärineto. Ja, joo. Nyt varustaan mun upea ratsoni. Tällainen punainen löydy. Hihihi. Noniin, nyt mä ajan tätä autoa tässä kauniilla maastotiellä. Tässä on vähän röppysistä. Ja sama. Okei, let's go. Noniin, joo. Let's go. Oh yeah. Mä jään tänne jumiin opsista. Noniin, nyt mä jataa. Jätin taas vähän jumiin tänne. Jätin vähän jumiin tänne. Mitäs tää nyt koko ajan? Miten se nyt ollaan jumiin? Haluan tollia. Mitä sä musaa? Tulee tässä oikein kannu täällä. Au. Mitäs tää rajo toimii tolleen? Mitä sä ikkää siinä? Jormalaiset, muistakaa yksi asia. Olkaa aina kuin Jormaa. Miten puhuu? Tää rajo alkaa liikkuvaa sinkulataan kikasusta. Nyt ollaan kitinä. Nyt alkoi vähän hämärtää. Ensimmäisenä meidän pitää siis ottaa ensimmäistä eli numero 1. Eli se hevonen on tuolla. Tuossa. Ja tuossa on tuo riimu, jota minä aion käyttää. Hieno vihreä muoviriimu. Minä aion käyttää sitä. Eli otamme hevosen riimuun. Täältä vaan. Nyt. Aukea. Se olikin väärä pää. Nyt se aukesi. Katsokaa kaikki. Hieno ovi. Katsokaa. Hehehehe. Nyt kun laittaa sen riimuun, laittaa sen olla. Joo, laitettiin nyt toi heppa tohon. Ja sitten varastaan ruuat ja muuta. Joo. Tässä onkin tosi hienot jutut, että mä taidan ottaa nää. Vai kakkan sentään. Okei, siis kivetään tonne ylös. Onks mä tässä väärinpäin? En. Kivetään tonne ylös ottamaan tollanen keltainen heinäpaali. Hehehe. Mä saan. Nyt mennään takaisin Jorman kotia. Ihana biisi. Onko tässä tyssästä? Heippa! Ei muuta, siis mä oon nyt täällä mun kotipihassa. Pitää mennä taloon, kun me kuvata siinä, koska mä oon rikollinen. Niin joo, okei, heippa!